Tässä sarjassa mä käyn kahden kesken keskustelua Juuso Herbalisti Karikuusen, Sami Harmaalan, Ville-Veli Kauppisen ja Jaakko Keson kanssa. Jokaisessa jaksossa me käsitellään yhtä elämänohjetta. Tämän jakson elämänohje on: tavoittele merkityksellistä, ei sitä mikä on tarkoituksenmukaista tai mitä sinulta odotetaan. Toi on niin sanottu kaksiteräinen miekka, koska nyt ihan täysin omakohtaisesti. Mä en ole kuunnellut oikein sitä aikanaan, että mitä mä haluun. Juuso Herbalisti Karikuusi. Mä oon enemmän ajatellut, että mitä muut odottaa multa, niin mä oon sit sitä. Se tavallaan tukee koska se uskomus myös itsellä on, että okei, tätä mun pitää olla, joten mä teen sitä. Mutta sitä kautta saa validaatioa ja mitä ikinä onnistumisen kokemuksia, niin se on myös mitä tavallaan haluaa, mutta sitten siinä on se, että sä teet sitä kuitenkin itsekkäistä syistä tavallaan. Ja sitten siihen kadottaa helposti. Mulla on ollut aika paljon vaikeuksia sen kanssa tietyllä tavalla. Yle teki tutkimuksen, missä ne mittasi, että ketkä suomalaiset somevaikuttajat vastaa eniten kommentteihin Instagramissa, ja ne teki sen täysin yllättäen. Ja siinä oli siis listattu tosi paljon kollegoja, oli semmoinen pitkä lista, 20 ehkä. Mä olin siellä ykkösenä kirkkaasti ja aluksi mä olin silleen, että vitsi, onpa hauskaa, että tämmöinen on tehty ja onpa hieno juttu, että nyt näkyy se, että kuin dedicated mä oon. Ja tässä ei nämä mun yksityisviestit ja mä oon silleen, että ei vitsi, että onpa hieno homma. Koska mä tosi paljon vastailin viesteihin. Mut haluttiin siihen juttuja, haastateltiin ja sit se juttu tuli ulos ja mä olin siitä siinä vaiheessa silleen, että vitsi, onpa hieno juttu. Tai kiva homma ja ei odottanut tavallaan tuommoista validaatiota siitä. Ja sitten mä rupesin miettimään sitä, että että mä katsoin, että mun kollegani lakko on siellä, se on siellä alimpana, se oli siellä ihan alhaalla pienenä, ja että se ei vastaa lähes yhtään. Tavallaan siinä oli vaan se kontrasti, kun on tuttu ihminen ja näin, ja mä tiedän, että Erik tykkää tehdä, se tekee videot, ja se on sen suhde työhön on tosi selkeä. Sitten mä kyseenalaistin itseltäni, että miksi mä teen tätä. No, ei tämä nyt varsinaisesti hyödytä mun työtä mitenkään kauheasti. Miksi mä sitten teen tätä? No, koska siitä on apu muille. Että okei, mitä siitä on sitten mulle? No, aika paljon työtä, aika paljon henkistä taakkaa. Tulee monet nuoret, jotka ei voi vaikka puhua kotona tai ei voi puhua terveydenhoitajalle, koska siitä tehdään ilmoitus ja sitten tulee lisää ongelmia. Ja tällaista, niin sellaiset ihmiset valahtaa vähän semmoiseen yhteiskunnan ja perheiden väliin, että niillä ei ole ketään, ei ole välttämättä kavereita, kenelle puhuu, niin sitten joku tämmöinen parasosiaalinen suhde netissä voi olla paljon helpompi tavallaan, että jollekin voi sitten purkaa, kun ne kuitenkin pitää saada purettua. Ja sitten mä oon usein ollut se tyyppi, kenelle voi vaan laittaa, että luottaa. Ja onkin voinut luottaa, voikin luottaa siinä mielessä, mutta että mä tein sitä ihan, mä tajusin siinä, että mähän teen tätä ihan yli mun omien voimavaroja. Ja tää ei hyödytä mun työtä, eikä tarvikkaa hyödyttää, mutta että miksi mä teen tätä? No mitä mä tästä saan? Ja mä sain, siis totta kai siitä tulee hyvä mieli, että voi olla avuksi toiselle ja voi olla se tuki ja muuta. Mutta sitten kun se tapahtuu yli omien rajojen ja silleen, että on antaa sen mennä niin, että eihän se kenenkään syy ole, joka viestiä vaikka on laittanut. Todellakaan, vaan munhan se on. Että jos mä teen siitä velvollisuuden tai tommoisen asian. Niin siis nyt jos semmoinen tutkimus tehdään Ylellä, niin se näyttäisi tosi erilaiselle se tulos. Et mä oon varmaan se lako vieressä tai alapuolella. Et edelleen mä vastailen ja on silleen jonkun verran aktiivinen, mutta siis ihan valehtanut 95% siitä loppuu. Koit sä, että sulta kuitenkin odotetaan se, että sun pitää vastata? Joo. Niin siis, se oli tavallaan kanssa. Ehdottomasti kyllä. Et näinhän että mä oon vähän velkaa myös. Vähän että kun mä oon saanut tehdä mitä mä haluan ja tämmöistä työtä ja mä arvostan sit hirmu paljon tietenkin, että mä saan tehdä sitä, mitä mä rakastan työkseni ja tavallaan, että se on mun velvollisuus olla tätä näille tyypeille. Ja sitten kun se alkaa näkyä siinä, että paljon sit mä pystyn tekemään vaikka videoita, mitkä palvelisi yksilön sijasta tuhansia ihmisiä, että ne saa sen vaikka 20 minuuttia niiden päivästä tehtyä jotain, ajatukset jonnekin ihan muualle kuin siihen omiin ongelmiin tai vaikeuksiin ja tämmöisiin. Se on mun. Että mä saan siitä sen saman tai toivon, että ja tiedän, että monelle se on comfort-sisältöä ja se on silleen arvokas silti, että mun ei tarvi yrittää tehdä tämän kaiken lisäksi vielä nuorisotyötä vielä samalla extentillä, mitä mä oon tehnyt. Kai se on joku empaatikko sisällä, joka sitten on myös puskenut validaatiota siinä, se, että kokee olevansa hyödyksi. Ja kun mä haluan kokea olevani hyödyksi, niin silloinhan mä nimenomaan en mieti sitä, että mitä mä tavallaan haluan tehdä, vaan sitä, että mitä muut tarvii multa, että mä voin olla hyödyksi. Ja se on mulle ollut semmoinen aika haastava yhtälö, että no totta kai mä haluan tätä, koska muille tulee hyvä fiilis, mutta sitten, että miten se vaikuttaa muuhun ja mitäs mun unelmia on tavallaan semmoisia oikeasti, että mitäs mä haluan. Niin se on ollut vaikea. Tavallaan kun toi someduuni ei ollut sun aikoihin mikään normiura tai semmoinen, että onko sulla ollut paineet jostain päin, että pitäisi käydä oikeat kouluja, tehdä oikeita töitä? On, tietenkin. Ja just kaikki oikeat työt ja muut on ollut erityisesti ala just kasvuvaihe
perheessä ja silleen juttu, että nythän jengi tajuu, että toi on niinku oikea työ kertaa 3 usein. Et ei silleen, että 3 kertaa on rankempi kuin raksa, vaan nimenomaan, että tehdään monta eri roolia. Pahin siinä oli se, että tavallaan kun itse usko sen sit kans, että sehän vaikuttaa sit siihen, niinku, mäkin varmaan sillä tavalla itselleni sain sen Burniksen aikana, että mä niinku uskoin sen itsekin, että niin, että eihän tää nyt on niinku, tää ei tule kestää kauan. Mä aina mietin, että vielä vuosi. Et ne vaikutti aika niinku isostikin siihen, miten itse katsoo omaa työtä ja sen tulevaisuutta ja muuta. Mistä sä oot niinku löytänyt jonkun, mikä on merkityksellistä sulle? Se on niinku, mulla tälleen niinku koe olevani jonkun taso sisällöntuottaja, ehkä kevyttä taiteilijan niinku kulmalla tai semmoisella pienellä tatsilla, niin kyllä se niinku luomisen kautta tulee, saa itse suunnitella ja tehdä ja näkee sen kädenjäljen. Et jotenkin sellainen konkreettinen on niinku toi. Pitkään on ollut just se muillekin oleminen tai muille niinku tavallaan hyödyksi oleminen, mutta sekin on ehkä, se ei ole niin niinku mustavalkoinen, että se on vaan huono juttu, mutta oikein valjastettuna se, että pystyy niinku, että siitäkin saa merkityksen tunnetta. Tästä on jollekin niinku tukea ja turvaa tai apua tai ihan vaan viihdettä. Kyllä mä sanoin, että se löytyy sieltä niinku muista ihmisistä sitten taas siltä osin. Mutta sitten kyllä niinku arjen niinku pienistä asioista, onnistumisista, joku salilla käynti tai se, että on niinku käynyt saunomassa ja uimassa ja nähnyt kavereita. Kyllä se merkitys tulee, mä sanoin, että tämmöisistä pienistä jutuista, rutiineista voi tulla merkityksen tunne. Ei sen tarvitse olla mikään tosi iso saavutus tai joku tavoite, mihin koittaa mennä. Tai että tämä on mun niinku tavoite, niin sinne mä yritän päästä ja se luo sen merkitys. Sekin voi olla ihan hyvä, mutta jotenkin mäkin olen monta tämmöistä tavoitetta silleen saavuttanut ja päässyt sinne esimerkiksi vaikka, että saa ostettua oman kodin. Niin sitten sen jälkeen se niinku tyhjyys tavallaan. Että oli vähän niin kuin, että no niin, no nyt tää on tässä, mutta mitäs sitten? Onko tää nyt pari lasta ja koira sitten seuraava tavoite? Tai tiedätkö, että mikä tää on, niinku, mikä se on se seuraava niinku, tommonen konkreettinen. Et ehkä enemmän se isojen tavoitteiden sijasta niin on alkanut löytää niitä, niinku, sitä tarkoitusta nimenomaan just sieltä arjesta ja silleen, niinku, arjen pienistä valinnoista. Et olipa kiva, kun tänään oli tämmöinen spontaani päivä tai päätinkin tehdä tällaista sen sijaan, että tein tämmöistä tai löytyi tää uusi juttu. Joo, mä saan kiinni tosta, koska tosi pitkään, että mulla olisi tosi siistiä olla jotenkin. No alun perin ohjaaja, sen jälkeen kun mä opiskelin käsikirjoittamista, se tuli tärkeämmäksi, mutta semmoinen niin ohjaaja-käsikirjoittaja, ja sitten Hesarissa lukee ohjaaja-käsikirjoittaja Jannelaan, koska sitten mä tein sen Villen kanssa sen Suomi-tubedokkari, missä säkin olit vieraana. Sitten tuli Hesarin juttu, sitten siellä luki yhtäkkiä ohjaaja-käsikirjoittaja Jannelaan, koska sitten mä sanoin, että no joo, se oli yksi duuni muiden joukossa, se oli aika hyvä duuni, aika kiva. Mutta se oli 7 kuukautta mun elämästä ja that's it. Ja ei toi nyt enää olekaan niin. Tai siis, eikö se ole älytöntä? Mikään ei tule riittää. Siis se on ihan fakta. Mikä ei riitä niin kuin koskaan. Niin se on vaan pakko musta tuntuu, että löytää sieltä pienistä jutuista, tosi arkisista asioista, mitkä ei ole niin kuin saavutettavia. Tai silleen, niin tää nyt kuulostaa niin kuin ihan jollekin, missä noin pilvilinnoissa mä menen. Mutta mä oon nyt ollut tällä viikolla tosi onnellinen siitä, että mä oon saanut pidettyä kiinni siitä, että mulla on tämmöinen to-do-lista, minkä mä täytän joka ilta, että okei, tämmöisiä juttuja mä haluan saada huomioon aikaa. Mulla lukee siellä siis esimerkiksi, että petaa peti, pese hampaat. Ja mä oon onnistunut siinä nyt joka aamu. Mä oon muistanut pedata mun pedi ja pessy hampaat ja siitä on tullut mulle tosi hyvä fiilis. Joo. Mulla on siis sellainen lista, mä laitan siinä aina sydän-emoji perään, kun mä saan sen homman tehtyä. Ja se on tosi mulle jotenkin koukuttava tehdä tollasta, että mä saan tosi helposti siitä aamusta, kun mulla on se koko homma, että annan kissalle ruoan ja pesen ne hampaat ja petaan pedi. Todella simppeli juttu. Mulle silleen välillä unohtuu, välillä on silleen haluukin nukkua vähän pidempään, mutta nyt mä haluan herää siihen aikaan, kun herätys on ja tehdä, että mä kerkeen tekemään ne jutut ennen kuin mä lähden podcastiin. Mutta se tuo mulle silleen niinku, ei nyt mitään maailman isointa euforisinta niinku ilo ja onnen tunnetta, mutta semmoisen niinku, että kyllä mä oon sit silleen, että nice. Että mä menen nyt kotiin illalla, mä oon silleen, että peti on perättömät ja leikot on puhtaat, että elämä hymyilee. Et ehkä se tollasista se vaan löytyy.